Tervetuloa Maximus 85 seuraa. Taas olisi vaihteeksi vähän oksygeenia. Oxygen not included tarkemmin sanottuna. Nyt on muutama tovi mennyt. Kuten olette varmaan täällä, kun jos olette kattoneet, vähän on 91 pelannut ja pelaan edelleen. Koitan siihen kerätä vähän pelisarjaa pitemmälle, samoin kuin tässä 911. Koitetaan tässä kerätä monta jaksoa putkeen tällä, että saatte uusia jaksoja peräjälkeen. Tei mitään, mitäs meillä on tullut viimeksi? Meillä oli happitilanne oli hyvä, täällä on erittäin hyvä. Juurikin tässä vessa suihkuosiolla. Nukkumatilais ei ole kauhean. Me voitais vähän niin kuin vaihtaa, että missä se happi. Tosa kohta olisi hyvä vielä. Mitäs me nyt hetkonen makutiloihin voitais laittaa muutama. Sehän se otetaan noin pois. Canceli ja noin. Tuohon ja tuohon. Koska sängyssäni se henkilö nukkuu käytännössä tässä ruudussa. Niin pistetään siihen, jos täällä saadaan happea, puhtaampaa happea. Täytyy jotenkin katsoa, jos mä pistän. Pumpataan jostain tuoretta happea tänne nukkumatiloihin, niin ei yöpyminen tai nukkuminen ei häiriinny. Mites meillä katsotaan vielä toi Art? Siellä on vitostasolla. Mikäs meillä on? Mikähän se mahtoo näppäimistä? Saataisko me johonkin tauluja vielä? Tohon saatais varmaan yksi. Tohon kans. Hetkonen. Tähän on varmaan tullut joku päivitys. Päivitys. Täältä, no niin. Otetaan nytten. Mihin mä katsois mä tonne? Annetaan sen vähän. Sen. Mitä tänne pari taulua. Tää tosta pyörimään. Mitä hätää mahdollista olla rakenteella. Siin harvestoidaan. Tää happihuone tarvitsisi saada vähän eteenpäin. Oma sähköjärjestelmä ja sieltä saatais pumpattua tähän huoneeseen. Tähän huoneeseen hyvää ilmaa. Hetkonen. Pääskö siihen kaasfiltteri vai tekisikö filtteri tänne? Jos se ainoastaan happi menis. Ja sit toiset menis vaikka tänne. Mitä sitten ikinä? Vai otettaisiko me nyt tää, kun tarvitsis tehdä vesisäiliötkin. Ajattelin, että jos tekis tähän kaksi kappaleet vesisäiliötä. Mikäs se nyt, tuo oli G. Alright, otetaas tuolta nyt muutama. Tää tehdään tällä, että 9 tommoset ja 8 tommoset ja mitä vaikka 6 toi. Niin ne ei tuho mahdollisesti altaa mitään. Nää saadaan sitten tältä puolelta. No itse asiassa. Tehdään tällä. Älkää sitten ottako sitä enempää. Tehdään siihen. Kuis iso me halutaan siitä. Tehdään siihen niin katto samalla.
likaisen veden säiliö, ei tarvitse olla niin kauhean rani. Ei tarvitse olla niin kauhean iso, että... Ja juostaa sähköt täyteen. Ja tässä oli mun mielestä 30%, pistää sen 20%. Ja tää saa, toinen saa tulla juokseen jo 50%. Jos ei sähkö riitä, niin toinen tulee auttamaan sitten. Okei, mikähän... Mikäs toi putkisysteemi? Tuolla pumpataan tänne uutta. Me voitais niinku... Periaatteessa poistaa noin tosta. No itse asiassa ei se käytännössä ole väliin. Antaa niitten nyt olla. Jos me jossain vaiheessa pumpataan täältä vettä tohon linjastoon eikä tolla. Nyt tämä oli kans. Minimal change of temperature. Decor miinus 5. Okei, tää niinku... No tehdään siitä. Hetkonen. Olisikohan se... Tosta kohti, mitä ne nyt pystytte tekemään, niin tehkää aina sitä. Mistä materiaalista tää muuten teisi? Oksidia 400 kiloa. Sehän mulla on... Ei meikäläisellä ole obsidiania. Joten ei tehdä obsidianista, me teemme... Tehdään vaikka graniitista, jos sillä nyt on jotain merkitystä, mistä nuo on tehty. Täällä saadaan hommaa valmiiksi, pistetään. Millais me heitettäis? Siinä olisi kyllä aika iso tuo säiliö. Me heitetään tuon kokoinen. Pistetään yläosa. Tää yhdeksiköksi kehys. Tollei nyt niin. Ysiä. Kasia. Seiskaa. Okei. Okay. Kaverit ja nukku, pistää vähän nopeutta siihen. Millais meillä... Hetkonen, Joshua. Missäs meillähän oli jossain? Vai oliko meillä? Se hieronta kuoli. Ei oikein näy. Mistäs me sellainen löydetään? Massage. Tässä me ihan vaan tähän. Koska tässä on hyvä happikin ja siinä on hieno taulu. Taulu yläpuolella koristeena, niin...
tässä, niin voitais pistää tänne. Tehdään tosta todennäköisesti umpinainen rakennelma. Tehdään yksi tämä fast permeable tile, eli päästään ilman läpi. Voidaan pistää totta nyt pari storakeen lisää tohon. Sitten melkein tämä vesi alkaa myös pumppaamaan tänne, tehdään tosta putki tänne, niin saadaan tuo käyttöön sitten, jos ei nää laitteet niin paljon käytä vettä. Sitten tota hommaa, kun saadaan tuolla. Täällä nyt se on kloriini. Ei hengitettävää, mutta en tiedä. En tiedä, mitä tuo kloriini on ja voiko sitä käyttää johonkin tai haittaako se jotenkin meidän näitä pukkeleita. Tää tarvitsee sitä hydrogeenia kyllä. Millais tuo researchi? No sähköä puuttuu. Nosta taas nyt researchit 9. Koska jotta me saadaan ne researchit valmiiksi, niin me voidaan sitten ottaa nuo pois kuluttamasta sähköä. Huhhuh. Saivat jostain happea. Sieltä tulee sähköä, joten ihan just alkaa. Onko tuo, ketä se Vernoni? Dirty hands ja crime. Me voitais suihkullakin. Sitten tehtäisikö me toinen suihku sit tänne. Kai me nyt vielä pärjätään tällä yhdelläkin suihkulla. Mun piti se putki kattoo, millä ei ole vettä. Täytyy varmaan piakkoja alkaa ottaa pumppua käynnistää. Täältä saatiin nyt, koska minun mielestäni, missäs tosa? Minun mielestä, jos mä vedän laata tähän, niin mä menetän nämä kaikki resurssit tästä, joten me tarvitsemme sviipata toi lattia. Mä tuhovasti tehdä seinää. No niin, nyt alkaa tulee jo. Okei, jaha, sieltä saisi uuden duplikaani. Early bird. Ei me tarvita nyt vielä ketään. Voitais vaan toi purkaa ja sitten tehdään sen tilalle heti uusi. Että me saatais mahdollisesti mahdollisesti tämmösiä samanlaisia monaliisoja kuin nämä muutkin. Muutkin tuolta tosta saada vähän harvestoitua ruokaa. Noin ja sit sinne uusi monaliisa tulossa. Ja sen takia mä en viittis näitä hävittää, koska tässä on paljon on kuparia. Niitä hävittää ylimääräiset tai hukkaa iso määrä resursseja kumminkin. Täälläkin on meillä vettähän on vaikka kuinka paljon. Se melkein no, sitä voi saada käsiteltyä kyllä sitä vettä. Likasta vettä takaisinkin. Nää taas on pienet unet. Mutta toi hydrogeeni kasvamaan tosta aika paljon. Itse asiassa me ollaan saatu se valmiiksi. Elikäs.
Okei, me pidetään pääasiana vielä vesitankkien rakentelua, mutta täältä saadaan sähköä meidän maailmaa, eli tommonen hydrogeeni generaattori. Mikäs tää on? Connects building to power sources in extreme heat. Niin se varmaan sit kuumissa olosuhteissa niin saa sen toimimaan, mutta täältä tarvitaan kaasupumppua. Pitäisikö se tehdä ihan tosta vaan, että saadaan mahdollisimman lyhkäsellä. Decor miinus 5. Mä en tiedä tarviiks se. Ei se varmaan kyllä tarvi. Tollai sitten sähköä. Vedetään täältä nyt omat sähköpiuhat. Milläs mä en mahdollista, eikö ei voikaan sähköä vaan vetää millään muulla kuin tuolla kuparilla, mitä on täällä, kauheat määrät. Joshuallakin alkaa ole. Oli meillä täällä pöytä. Hei, hetkonen. Minä en nyt omi sitä pöytää kokonaan. 31. Mä sanoisin, että varmaan paranee, kun me saatais näitä vähän tätä hydrogeenia ja näitä vähän täältä pois. Niin. Tohonkin vielä ja tohon ja taiteelliset lahjakkuudet saa ottaa käyttöön. Tonnekin on hyvä heittää tollanen, jos joku käy jossain vaiheessa vähän juoksemassa. Tehdään nyt pari sinne, että se meidän taiteilijasielu niin saa tehtyä, niin se, ne levelit nousis vähän. Mitäs te nyt niinku teette? Yksi on hieronnassa. Tutkintaprojektikin. Mä en tiedä, kyllä voit, jätetäänkö me hetkeksi nyt sitten. Jätetään nyt hetkeksi tutkimat noin kaksi. Koska tuo, nyt me saadaan nyt enemmän henkilöitä tekemään täällä. Nostakaa nyt ton rakennelman tärkeyttä tässä. Okei, ja se on burtti. Burttikin tulee hetkeksi vähän. Tuolla nyt alkaa kyllä hydrogeeni ole. Meidän on pakko ehkä vähän nostaa tätä projektia täältä. Tuo voi olla edelleen vitonen, se näin. Saadaan tää hydrogeeni pois, koska sitä mun mielestä tuottaa nämä tässä. Emitting hydrogeen 37.3. Joo, eli elektrolyserit. Tossa on yksi ja täällä on toinen. Niin. Saadaan sieltä sit sähköä. Paljon sitä on? No, kilo 200 grammaa löytyy. Taas onko se nytte sitten? Se nyt täysi toimiva. Eikun pääspaikkaa. Sieltä tulee tänne. Mitäs tää sanoo? 800 wattia. Alle kilowatin imee ja 1.6 pistää.
linjastoon. Eli nämä kaverit todennäköisesti hetken päästä, niin ei tarvi kauheasti nää polkea. Saadaan ne käyttöön tän muualle. Happitilanne eli toisteksi ylin kerros. Ruokailupuoli melkein täynnä ja tostakin vähän ruokaa. Ja täältä löytyy valmiit sapuskoi. Voidaan taas pysäyttää sähköä viemästä tosta pois. Mitä toi mittari tuossa tekee? 926 astetta. Siellä alkaa olla kyllä vähän lämpöä nousta. 3738. Okei. Ketäs siellä nyt? Kurtti on edelleen. Kurtti pistetty tänne. Pistettiin. Siellä on yöruokailut näköjään. Koittakaas nyt. Me voitais kyllä vaikka suunnitella tätäkin tässä samalla. Pistettäisikö me... Kai me jätetään yksi väliin. Toho tikkaat. Itseasiassa tikkaat voitais ottaa yksi ylemmäs, jos me vedetään... Noin kaivaa tosta pois. Mites tää nyt? Tästä osaa se on kopperööriä, karbonia, meillä. Kaivetaan noinkin tosta pois. Sitten kun heille sopii. Okei, siellä on nyt täynnä. Mitäs tää näyttää? Ja mitä toi mittari tuossa vai... tekee vai onko se sit sähkö... varastoitunut sähköä? No niin, alkaa vähän... paremmin jo tuo. Hetkonen, me ei tarvita varmaan kyllä enää tota käyttöä. Tuosta käyttää me tätä alkeimia. Onks meillä muualla sellaista vielä? Ei taida olla. Joten jatketaan tätä meidän projektia. Tosta saadaan kans harvestoitu. Se on T-kirjaimesta toi harvesti. Muistaa itse vaan näitä pikanäppäimiä käyttää. Mitäs tuolla? Sandstone-kar. No niin, sinne voidaan. Toho asti. Tuon tosta vielä toi kopperööri. No niin, se lähti sieltä. Sitten se pumppu. Liquid pumppi. Tästä tuohon tehdä syvänne. Eli ikään kuin... ikään kuin näin, ja nuo palat tosta pois. Että ne lähtee siitä pois, kun mä tosta pumpun plätkäsen siihen. Se on matalin kohta. Noin. Nyt kun käytte tekemässä vielä ne sieltä, niin kaikki on hienosti sitten, kun olette nukkunut.
tästä tuosta vähän eteenpäin. Ja tääkin puoli edistyy nyt. Hyvä, hyvä. Päästään joskus tää happihuonekin tumppaamaan tänne lisää happea. Annetaan nyt heidän päättää millais... Jaha. Mistä tää nyt... Mennään takaisin tänne. Vernoni pääsis kans. Vernoni on ansainnut ajan hieronnassa. Hetkoneen, mitäs täällä tapahtuu? Suoraan meidän vesisäiliö. Ketä oksensi? Eli joudutaan me vielä sitten vetää nääkin. Joudutaan ne pumppaa. Vesivahinko käynyt selkeästi. Okei. Nyt me joudutaan filterin läpi pumppaamaan. Tuo huone me kyllä mopataan. Otetaan filterin läpi. Ja toi me tullaan moppaamaan. Antaa nyt niitten vesiä olla missä on. Otetaan nyt, että jos nyt noi purkaa, niin vesi tippuu ja sit lahta tulee päälle, niin periaatteessa se vähän häviäisi. Ei kiitos. Katsotaan nyt. Hei. Hei hei. Hei, tehkääs nyt sieltä. No, muutetaan nyt sitten. Kun kerran haluat. Pumppua ja lattia. Johan alko lattia rakentumaan. Nyt parempikin urakoitsija. Nyt me sen jälkeen, kun saatte sen lattia, niin me mopataan tää paikka tästä. Onpas siellä kovaa graniittia, no ilman koska. Ja ottakaa sieltä vaan vettä, jos saatte pumpat. Jahan, sit mennään päivää 30. Jotenkin tarvitsis varmaan toi katto tehdä, ettei sieltä mitään ylimääräistä. Tarvitsis varmaan 4 korkeeks alkaa tekemään. Mitä nyt täältä? No itse asiassa tää on tällä hetkellä nyt kyllä korkeimmalla paikalla. No niin, elikkäs tää deconstruct building tosta. Kun pidetään taili siihen, niin sitten ei oo mitään tuu enää tähän häirittämään tai tän tipu. Saadaan se umpee tosta nyt vaan. Hetkonen, me tarvitaan tähän kyllä väliin tää power switch. Tohon. Taideteoksia tekemään. Mikäs meillä on? Okei. Tämäkin alkaa edistyä jo hyvää vauhtia. Ottaaks täältä puskee kloriinit läpi? Mut
me voidaan kyllä laatottaa toi vai kumpeen, kun vaan saadaan nää putket täältä valmiiksi. Tehdään nyt kikkaa tänne ylöspäin vielä. Ruokaa sen kuva kertyy meille. Ja näitäkään on vielä saatu noin yksi harvesti jäljellä. Saadaan noin pois tosta. Itse asiassa noinkin täytyy mopata tosta. Älä nyt res... Ja suoraan meidän vesitankkiin. Vernoni perkulee. Hetkonen. Se oli hienosti tehty. Buildings. Hienosti teit, elikkä sinä... Eikö sitä pysty enää käskyttää mihin? Vai onko tuossa move to here? Graniitti olisi vähän obsidiani. Ja taas tulee yö. Ai ai ai, siellä alkaa. Katrinillakin olemaan. Mut tietysti tää voi ehkä vähän... vaikuttaa tuo oksentelu ja muut. Laitetaan nyt saada. Mitäs se on muuten? Katrinin likaset kädet. Mihin se meni? Mihin se meni? Eleanor. No. Misäs meillä on yksi vielä? Tuoltakin tarvii mopata. Ja tosta. Tosa ei. Tosa ei. Tuolla. Astunut likaseen veteen. Sit yö. Joo, okei. Ja happitilanne. Kaloreit on. Dekori tippuu. Me voidaan tehdä kyllä näitä hienoja taideteoksia tänne. Vähän enemmänkin. No tässä on kyllä tää, että tää juoksupyöräsysteemi, niin tää ei oo kyllä... Voidaan me koittaa helpottaa sitä tuolta yhdellä. Toikin on vähän sen verran täynnä, että... Lamppujakin voitais laittaa. Mitäs meillä on niitä lamppuja täällä? Voitais tohon laittaa yksi ja... Mitäs nyt tohonkin yksi ja... Sähköt helposti tohon ja... Noin. Katrini, onko se nyt... Se on siellä hieronnossa hyvä juttu. Mut silti nyt te saisitte tehdä ton laatan tosta valmiiksi. Asti meni. Kyllä me nyt varmaan tohon asti tehdään. Menisikö se laatta tosta? Hydrogeeni. Sitten saadaan iso huone sitten
tohon asti tuli semmoinen laata. Miksei tohon? Estäisikö toi milvuuden? Mokkaamaan tääkin alue. Katrinin sen kun vaan nousee. Ota sää Katrinin vaikka tämä alapöytä, niin mitäs toinen on? Spike. Spike ottaa ton ylä. Ja nostetaan ton tän alapöydän nyt tärkeyt 7. Mä oon kylttänyt. Täälläkin olisi hydrogeeni, niin sekin tarttis varmaan päästä tuolta vapauteen. Jätetäs noin, että saa nuo kaivettua tosta. Karbonia ja hydrogeenia ja karbonia. No nyt sit taas iski karbonit, eikä ne laskeudu tänne. Pitääkö nämä nyt sitten? Pitääkö tää paineistus sen, että se karbonia ei laske tosta? Ei ne vaan, jos laittaa harvesti, en ole varma, että plänttääks ne heti uuden siihen perään. Mitä nyt puhutaan happivajetta? No niin, nyt lähti tosta vähän paremmin. Liikkuu hydrogeenit. Yhdeksän prosenttia alkaa toi Stepped Containment Water, Dirty Hands Crime. Äläksellä. Olisiko se toi jotenkin tää hydrogeeni nyt kun se vetää tästä Katrinin kohdasta läpi, niin voitais noihinkin vielä laittaa toi. Aha. Heitetään täällä vähän nyt tärkeäksi. Saadaan noin. Sitten sen jälkeen te voisitte tulla tekemään tänne. Olisi voinut olla hyvä tehdä kulma ja tikkaa tänne, että se vesi jäisi oikein. Että ei pääsi ihan suoraan ylhäältä asti meidän vesivarantoihin. No, seuraavassa sitten opitaan näistä virheistä. Mikäs meillä on se puhdistamo? No, mistä semmonen me nyt löydetään? Tuossa on veden puhdistamo. Me joudutaan nyt eka. Me joudutaan nyt pumppaamaan nuo
Ai niin, nyt jäi vielä semmonen Buildings toi tosta auki. Ja Liquid Ventti toho. Liquid Pipe. Toho. Hetkonen, vesi tulee ulos tuolta, tippuu tuon säiliöön. Sitten me tarvitaan jotain likasta vettä. Me voitais melkein vaikka pumpa toikin vesi suoraan. Toi voidaan offata. Jos me tehdään sitten tämä toisaalta me tarvittais toi vesivaranta. Periaatteessa tää voitais vaikka pumpaa tän likasella puolella eka. Tietysti kuluttaa enempi sähköä sit kun me pumpataan tänne ja sit pumpataan ton läpi takas tänne. Se et pumpattais tosta suoraan tähän puhtaana. No, näin me tehdään. Meillä oli pieni vesivahinko siinä ja vähän happivajetta ja mitäs kaikkea meiltä löytyy. Ja sitten vähän aloitettiin noiden vesisäiliöiden teko. Ja edistyy tämä happihuoneen putkistoki. Ei ollut pitkään nyt. Ensi tai seuraavassa jaksossa saadaan se sitten valmiiksi. Mistä tässä tuottoi harvesti nyt tuo, kun tuli valmiiksi. Mutta, ja stressitasot nousee tappiin Katrinille edelleen ihan 100%. Se varmaan astunut taas jokin likaseen veteen. Mutta, näihin kuviin, näihin tunnelmiin jatketaan ensi jaksossa vesivarastojen tekoa ja koitetaan saa stressit alas. Siinä on pääprioriteetti, jos mä muistan ne ensi kerralla. Ei mitään, Maximus kiittää, kuittaa ja nähdään taas. Moi moi! Marching on, standing side by side, and we'll carry on until all the fire's gone, blown away, away to lands beyond.